voi arvioida. Ei se välttämättä ole ihan helppoa, mutta jos ajatellaan niin kuin tutkimuksen kannalta, niin elinkaariarviointi on semmoinen menetelmä, mitä paljon käytetään. Eli se on käytännössä semmoinen systemaattinen tämmöinen niin kuin kvantitatiivinen arviointimenetelmä, jossa niin kuin pyritään kartoittamaan, riippuu nyt sitten puhutaanko vaikka kirjasta tai jostakin videosta tai telkkariohjelmasta, niin pyritään niin kuin kartoittamaan kaikki mahdolliset materiaalit ja energiankulutus, mitä siihen sen kyseisen tuotteen tai palvelun valmistamiseen tai tekemiseen liittyy sitten eri elinkaaren vaiheissa. Eli tarkoittaa esimerkiksi sitä, että jos on vaikka kirja, että miten paperi on valmistettu ja minkälaista paperia, missä se on painettu ja miten ja minkälainen kirja siitä sit lopulta muodostuu ja miten se on sitten kuluttajalle asti päätynyt ja miten sen sitten voi elinkaarensa lopuksi sitten kierrättää. Tai sitten jollakin tuollaisella sähköisellä palvelulla, niin sitten se tarkoittaa tietysti sitä, että pitää miettiä, että minkälaisella laitteella sitä katsotaan, mistä se lähetetään, minkälaista verkkoa ehkä käytetään siinä välissä. Ja sitten on toisaalta myöskin jonkunnäköinen tuotanto, mikä liittyy siihen sen itse ohjelman tai sen videon tekemiseen. Esimerkiksi, miten sinne on ihmiset tullut. Harvoin pystytään tekemään ihan täydellisiä selvityksiä näistä kaikista asioista, mutta että sellaisella pitkäjänteisellä työllä se on kyllä niin kuin mahdollista. Mutta sitten jos ajattelee niin kuin vaikka yksittäisen kuluttajan niin kuin keinoja selvittää, niin sit se ehkä enemmänkin liittyy siihen, että yrittää selvittää, että löytyykö erilaisista tuotteista vaikka ympäristömerkkejä, antaako niiden valmistajat tietoa, löytyykö jotain tutkimuksia. Eli sitten se on vähän niin kuin erityyppistä, että tutkijoilla on tietysti siihen niin kuin resurssit ja työkalut, niin silti se vaatii aika paljon, mutta sitten yksittäinen kuluttaja on sit vähän enemmän niin kuin sen varassa, että mitä muut on sitten kertonut. No, vertailu on semmoinen, mitä kovasti haluttaisiin, mutta se on käytännössä aika vaikeaa johtuen siitä, että kun ne erilaiset mediatuotteet on hirveän erilaisia, niin se tarkoittaa myöskin, että ne niiden vaikutukset niin kuin muodostuu eri tavalla, että ne kohdistuu niin kuin erilaisiin ympäristövaikutusluokkiin ja sitten ne muodostuu myöskin eri elinkaaren vaiheessa. Et esimerkiksi se painotuote, niin siinä yleensä pääasiallinen vaikutus tulee siitä, että kun se paperi valmistetaan ja se painetaan, mutta sen jälkeen, kun se on niin kuin käyttökelpoinen, niin sillä ei enää ole niin kuin lisää vaikutuksia. Et siinä se liittyy siihen esimerkiksi paperitehtaan energian kulutukseen ja siihen niin kuin alkuperäiseen niin kuin siihen raaka-aineen, eli esimerkiksi sen puun hankintaan. Mutta sitten jos ajattelee tuollaista mitä tahansa sähköistä mediaa, niin siinähän sitten sitä tavallaan, se riippuu tietysti paljon, että minkälainen se on. Että jos on joku elokuva esimerkiksi, niin totta kai semmoisen elokuvan tuotanto voi olla aivan valtava niin kuin kansainvälinen ponnistus, mihin liittyy paljon matkustamista ja kaikkea muuta. Toisaalta sitten se sama elokuva näyttää niin kuin monessa paikkaa tosi moni ihminen näkee sen, mutta sitten jos ihminen sitten katsoo sitä kotona, niin totta kai sitten koko käytön ajalta, niin siinä kuluu jonkun verran energiaa. Ja se sitten taas riippuu siitä, että minkälaiselta laitteelta sitä katsoo ja esimerkiksi miten se energia sitten on tuotettu. Että vaikka Suomessa tai Ruotsissa tai Briteissä, niin siitä samasta katselusta voi tulla ihan erilainen vaikutus. Esimerkiksi se hiilijalanjälki, koska se riippuu siitä paikallisesta energiatuotannosta. Eli silläkin on merkitys, missä minä katson YouTube-videota esimerkiksi. Kyllä, joo. Välttämättä ne ei ole niin kuin suuren suuria ja ehkä sitten sanoisinko niin, että ehkä sitten toki ihmiset on erilaisia, että jotkut kuluttaa esimerkiksi erilaista mediaa ja videoita ja varmaan tyypillisesti esimerkiksi nuoret niin tosi paljon niin kuin katsoo niitä videoita. Niin että yksittäisen katselukerran vaikutushan on tosi pieni ja todennäköisesti niin kuin yksittäisen kuluttajan median käyttökään ei ole niin kuin sen kuluttajan isoin ympäristövaikutus. Mutta totta kai, että jos sä niin kuin koko päivän tuijotat monilta eri laitteilta niin kuin, ja sit lisäksi käytät niin kuin vaikka painotuotteita, ei sillä oikeastaan väliä, että mitä, mutta että jos valtavia määriä käyttää, niin sitten sillä alkaa olemaan vähän niin kuin vaikutusta. No ehkä semmoinen, että ehkä se on semmoinen asia, mitä me ei hirveästi niin kuin ajatella tai tiedetä. Ja se ei ole tietenkään mitenkään niin kuin silleen suoraviivasta, niin kuin harvat ympäristöasiat on mitenkään niin kuin mustavalkoisia. Toki niin kuin media on tärkeä, että sillä on meille tärkeä niin kuin semmoinen viihdearvo, semmoinen kasvatusarvo, semmoinen sivistysarvo, että me sieltä median kautta esimerkiksi tutkitusti niin ihmiset haluaa saada ympäristötietoa esimerkiksi sieltä niin kuin vaikkapa uutisista tai mitä medioita nyt sitten kukakin seuraa. Eli että sillä on niin kuin tavallaan semmoinen tärkeä, että me opitaan sieltä ja kaikki niin kuin semmoinen hauskuushan on myöskin tosi tärkeää ihmisen elämässä. Mutta sitten ehkä aika
paljon on ollut semmoista ajatusta, että esimerkiksi Suomessa aika hyvin niin kuin yleensä tiedetään, että no okei, että mistä niin kuin paperi tulee, koska täällä on ollut paljon paperivalmistusta ja se niin kuin tunnetaan ja sitä opiskellaan koulussa, mutta sitten niistä sähköisistä tuotteista ehkä enemmän ajatellaan silleen, että ne on niin kuin jotenkin aineettomia, että ne niin kuin ikään kuin tulee vähän niin kuin ilmaiseksi ilman mitään vaikutusta, koska ne ei niin kuin näy meille ne vaikutukset. Ja se on ehkä semmoinen, että mistä sitä tietoisuutta pitäisi vähän sit niin kuin lisätä. No, se tiedetään, että esimerkiksi videoiden energiankulutus on niin kuin aika suuri, että niitä kun paljon liikkuu tuolla verkoissa, niin se lisää niin kuin sitä verkon energiankulutusta. Eli se on niin kuin yksi juttu, mutta toisaalta sitten taas samalla niin kuin ne verkkoteknologiat kehittyy ja niin kuin laitteet kehittyy, että sinällään niin kuin, että sanotaan ehkä niin, että vaikka niin kuin Suomessa esimerkiksi sitä mobiilidataa käytetään niin kuin maailman eniten, niin silti sen mobiilidatan energiankulutus ei ole kasvanut samassa suhteessa, koska samaan aikaan myöskin ne teknologiat on kehittynyt, eli sitten me saadaan ne silti niin kuin vähän tehokkaammin ne samat palvelut. Mutta ehkä siihen liittyy semmoinen, mitä me ei ehkä niin paljon nähdä eikä ajatella, niin on se, että meillä alkaa olemaan niitä elektronisia laitteita kodeissa aika paljon. Ja niin kuin varmaan lähes jokaisella suomalaisellakin on kotona monta sellaista käyttämätöntä laitetta. Ja sitten, että se haaste on ehkä se, että se alkaa olla niin lyhyt ikäistä ja siihen liittyy sitten paljon sellaista niin kuin raaka-aineen kulutusta. Ja sitten jos ne laitteet ei ikinä päädy kierrätykseen, niin kuin tällä hetkellä suuri osa ei päädy, niin sitten siitä tulee niin kuin aika isot ympäristövaikutukset. Eli paitsi, että se alkuperäinen niin kuin materiaalien louhinta on aika ympäristöä kuormittavaa ja usein niihin saattaa liittyä myöskin paljon sellaisia niin kuin sosiaalisia ongelmia, niin kuin ihmisoikeusongelmia ja muita. Mutta nehän ei tietenkään näy meille sit, kun se laite on tässä. Elikkä, sekin tiedetään, että tosi tehokasta on myöskin se, että ympäristövaikutuksen kannalta, että vaikka se sun älypuhelin tai tabletti tai tietokone, niin sitä samaa laitetta kannattaisi käyttää niin kuin mahdollisimman pitkään. Eli se niin kuin suoraan vähentää sitä yksittäisen käyttökerran niin kuin laskennallista ympäristövaikutusta. Eli se, että jos sä vaikka nyt käytät älypuhelinta vuoden sijaan 2 vuotta, niin se tavallaan niin kuin puolittaa ne käytön aikaiset ympäristövaikutukset. Joo, toki sit pitää ottaa huomioon kaikki sellaiset, että sit jossakin vaiheessa ne ei sit vaan enää toimia, ei ole esimerkiksi ehkä tietoturvallisia, että jos ei vaikka päivitykset mahu sinne, mutta periaatteessa se, että kannattaisi niitä laitteita hankkiessa miettiä, että ne olisi niinku sellaisia, että niitä pystyisi käyttämään mahdollisimman pitkään, jos nyt on mahdollista sellaista miettiä, mutta myöskin ehkä, että pitäisi niistä hyvää huolta sille, että ne kestäisi, ja sitten kun niitä ei enää voi käyttää, niin sit huolehtisi, että ne menee kierrätykseen, jolloin niistä on mahdollista saada talteen ne kaikki arvokkaat raaka-aineet, että niitä ehkä useinkaan ei tule niinku ajatelleeksi, että esimerkiksi kännykässä on pieniä määriä vaikkapa kultaa ja sellaista, että ne on niinku, ja toisaalta kun me koko aika käytetään niinku lisääntyvässä määrin, me tarvitaan niinku kaiken näköisiä laitteisiin, me tarvitaan esimerkiksi akkuja, niistä puhutaankin nyt jo aika paljon esimerkiksi sähköautojen yhteydessä, niin niinku se olisi tosi tärkeää saada ne laitteet sitten kiertoon, myöskin ne pienet laitteet kuluttajilta, joissa yksittäisessä on tosi vähän, mutta sitten jos ne kaikki saadaan talteen, niin sitten niistä pystytään niin kuin hyvin ottamaan jo niitä arvokkaita raaka-aineita. Joo, se on ihan hyvä kysymys, koska sekinhän niin kuin vaikuttaa totta kai, että joitakin sisältöjä niin kuin toistetaan monia kertoja. Ja sitten sekin tiedetään, että esimerkiksi niin kuin lähetystavoilla on niin kuin erilaisia vaikutuksia, tarkoittaa niiden lähetysmuotojen energiankulutukset, onko niin kuin suora lähetys vai onko sitten joku toisinto. Mä en osaa niistä nyt sanoa mitään hirveän niin kuin tarkkaa sääntöä tai niin kuin varsinaisia lukuja, mutta niin kuin toki sitten ne sellaiset voisi ajatella, että niin kuin, tämä on ehkä silleen vähän hassu, että tavallaan voisi ajatella, että mitä tahansa on niin kuin tehty, niin kannattaisi, niin kuin, että sitä samaa katsottaisiin niin kuin tosi paljon, mutta eihän me koskaan niin kuin etukäteen tiedetä, että no mistä nyt tulee suosittuja. Ja niin kuin, että ehkä siinä ei ole mitään sellaisia, että ehkä se enemmänkin liittyy, niin kuin, että mihin nyt yksittäinen, jos mietit, että mihin yksittäinen käyttäjä voi niin kuin vaikuttaa, niin ehkä se on se, että ajattelisi, että ei pitäisi niinku turhaa niitä laitteita päällä, että mitä yleensä mitä isompi laite, sitä isompi niinku käytön aikainen energiankulutus sulla on. Ja toisaalta just se, että miettiä, että kuinka monta laitetta itse asiassa yksi niinku kotitalous tarvitsee.
Et myöskin se, että jos vaan mahdollista, niin kannattaa niin kuin kaikki mahdolliset niin kuin perheen sisälläkin niin kuin kierrättää, että käyttää ne laitteet niin sanotusti loppuun ennen kuin sitten ostaa uusia. No siis kyllä semmoinen on mun mielestä niin kuin ollut jo aika pitkään ja mekin ollaan niitä niin kuin tuolla töissä jossakin vaiheessa niin kuin tosi paljon laskettiinkin just muun muassa erilaisten painotuotteiden hiilijalanjälkiä ja sitten oli niin kuin kova tarve tavallaan verrata sitä niihin sähköisiin laitteisiin. Et se on niin kuin silleen hankala, että kun niitä esimerkiksi saattaa lukea vähän niin kuin eri tavoin, että esimerkiksi niin kuin joidenkin tutkimusten mukaan niin painettuja tuotteita esimerkiksi luetaan niin kuin pidempään, mutta silloinhan sillä lukuajalla ei tavallaan sen ympäristökuormituksen kannalta ole väliä. Et niissäkin toki sit olisi järkevää, että sitten on sulla se kirja tai se lehti, että senkin sit kannattaa niin kuin kierrättää niin, että mahdollisimman moni ihminen niin kuin, lukee sen sitten. Mutta sitten noilla niin kuin sähköisillä, että ehkä nykyään varmaan sitten noi tollaiset e-kirjalukijat alkaa olla jo niin kuin tosi energiatehokkaita ja sellaisia miellyttäviä, että niistä niin kuin, että ne on tehty silleen, että niitä niin kuin luetaan pitkään, mutta sitten on ehkä semmoinen niin kuin tavallaan nettiselailu, mikä on sellaista, että klikkaillaan sieltä täältä ja luetaan niin kuin pikkasen, niin sitä on ehkä vaikeampi sitten verrata johonkin sellaiseen pitkäjänteiseen lukemiseen, niin että siitä tulisi sitten niin kuin semmoinen kauhean niin kuin jotenkin mielekäs vertailu tavalla, että ne palvelee niin kuin eri käyttötarkoituksia aika usein, niin sen takia se on niin kuin hankalaa. Et ehkä se enemmänkin riippuu sitten, että esimerkiksi tiedetään, että tommonen niin kuin esimerkiksi mobiiliverkko tällä hetkellä kuluttaa vähän enemmän energiaa kuin kiinteä verkko. Eli esimerkiksi, että jos kotona katsoo jotain, on se sitten puhelimelta tai tabletilta, niin se kannattaa enemmän katsoa sitten vaikka sen niin kuin wifin kautta kuin sitten sen puhelimen langattoman verkon kautta, vaikka että se on niinku pikkusen energiatehokkaampaa sillä tavalla. Sekin ehkä jossakin vaiheessa tulee muuttumaan, mutta et ne on ehkä kaikki sellaisia, että sit niinku iso vaikutus tulee sit vasta, kun niitä niinku katsotaan oikein paljon. Ja ehkä vielä semmoisenkin voisi sanoa, että sehän koko aika niinku muuttuu myöskin, että miten me käytetään niitä laitteita, että ne määrät alkaa olla aika suuria. Ja sitäkin me on yritetty joskus selvittää, että no miten paljon niitä sit käytetään. Ja kyllähän niistä tehdään erinäköisiä tutkimuksia, mutta se on tosiaan hirveän niin kuin henkilökohtaista, että minkälaisia ne tavat on, mikä tietysti vaikuttaa suoraan, että mikä sitten jokaisenkin niin kuin henkilökohtainen ympäristövaikutus siltä osin on. Mutta sitten myöskin, että ehkä se, että usein se käyttö on sellaista niin kuin huomaamatonta niin kuin oheistekemistä tavallaan, että me ei ehkä lasketa sitä edes niin kuin median käytöstä, jos sun nyt pitäisi alkaa sanoa, että montaksi minuuttia tai tuntia sä oot tänään käyttänyt vaikka nettiä tai selannut jotain mitäliä, niin aika vaikea. Kyllä niistä varmaan aika isoja lukuja tulee, mutta vaikea on yksilöidä. No mä luulen, että jotkut ihmiset voi miettiä niin kuin paljonkin, mutta enemmistö luultavasti ei hirveästi mieti. Et ehkä ne on sitten niin kuin muita asioita, mitä mietitään, että on alettu puhua niin kuin enenevässä määrin ruuasta ja sitten just tästä liikkumisesta, ja mitkä kyllä onkin ne isoimmat niin kuin tekijät. Et ehkä se on sellaista, vähän niin kuin sellaista piilovaikutusta, mitä ei sitten silleen niin kuin ajatella. Ja toisaalta ehkä hyväkin, että ihan kaikesta ei kannata niin kuin silleen syyllistyä ja niin kuin ahdistua. Että jos vaan niin kuin yrittää tehdä parhaansa, että just se, että käyttää niin kuin laitteita huolellisesti, ei osta turhaa, ja jos on mahdollista, niin ei osta niin kuin hirveän niin kuin sellaista halpaa, mikä voisi ajatellakin, että ei ehkä kestä kovin kauaa. Ja sitten tosiaan, että ne ylimääräiset käyttämättömät, toimimattomat laitteet sitten hoitaisi kierrätykseen, samoin kuin paperitkin totta kai, niin paperituotteet kierrätykseen tai muualle, niin sillä on ehkä sitten kaikkein niin kuin tavallaan paras. Tai se on niin kuin ehkä se paras juttu, mitä voi tehdä. Ja sitten tietysti vielä sekin, että kun ostaa uutta, niin kysyy, että onko niinku teillä tietoa näistä ympäristövaikutuksista ja katsoa, että onko niissä laitteissa. Et aika tyypillistä on esimerkiksi on, että jos ostaa uuden puhelimen, niin saattaa olla, että siinä paketissa lukee, että se pakkaus on niinku kierrätettävä, mutta välttämättä siitä puhelimesta ei ole niinku vastaavaa tietoa. Ehkä tämäkin nyt pikkuhiljaa on niinku muuttumassa, mutta se tiedetään niinku monista tuoteryhmistä, että jos niinku kuluttajat alkaa kysellä, on se sitten siellä kaupassa, vaikka ei se kauppa olisi valmistanutkaan niitä tuotteita, tai alkaa laittaa kysymyksiä niinku
eri portaille, niin kyllä sitä tietoa sitten niin kuin alkaa tulemaan enemmän. Että tiedän, että esimerkiksi Suomessa niin operaattorit on niitä niin kuin selvitellyt, että kiinnostaisiko ihmisiä vaikka sellaiset vihreät liittymät tai jotain muuta, mutta et ei ole ehkä aika ollut niin kuin vielä niin kuin kypsä siihen, että ihmiset oikeasti haluaisi niin paljon niin kuin just sitä ympäristöpohjalta tehdä niitä valintoja. Mutta ehkä se on nyt muuttumassa vähän sen. Niin, no tavallaan kaiken millä me tehdään on niin kuin joku vaikutus, etteihän se ole niin kuin mitenkään yksiselitteistä. Että sitähän nyt kovasti Suomessakin selvitellään ja niin kuin tehdään strategiat, mikä ylipäänsä on niin kuin ICT:n vaikutus. Että yleensähän sanotaan, että tavallaan se hyvä puoli on siinä, että voidaan niin kuin säästää energian kulutusta, mikä tapahtuisi jossain muualla, että fyysisiä tuotteita esimerkiksi liikkuu vähemmän tai ihmisiä liikkuu vähemmän. Että kun ne pystyy niinku saamaan ne sisällöt niinku kotiinsa niitä piuhoja pitkin. Mutta totta kai sitten tosiaan siihen tarvitaan kuitenkin ne laitteet. Tarvitaan sitten ne fyysisetkin rakenteet, ne verkot ja kaikki. Mutta totta kai nekin kuluttaa materiaaleja ja ne kuluttaa sitten niinku energiaa. Mutta se on nyt ehkä semmoinen vähän niinku ratkaisematon kysymys. En mä usko, että se koskaan niinku silleen täydellisesti ratkeaa, että ne isoimmat sitten vaikutukset tulee sitten ehkä, ne on sellaisia niin kuin epäsuoria, että niin kuin ei ehkä se suora käytön aikainen, mutta että miten se muuten sitten niin kuin vaikuttaa meidän elämään. Että ehkä usein se digitalisaatio on silleen, että se ei ole ehkä, niin kuin, tai että se isoin ongelma on ehkä siinä, että jos se ei niin kuin mitään vanhaa jää pois, vaan tulee vaan aina sitä niin kuin uutta palvelua siihen niin kuin lisäksi ja tilalle. Että siinä me ollaan ehkä vähän huonoja me ihmiset, että me niin kuin, että jos me saadaan jotakin niin kuin helpommin ja halvemmalla, niin me vaan niin kuin hommataan sitä enemmän, eikä niin kuin sille, että me sitten niin kuin vähennettäisiin sitä kulutusta ja otettaisiin niin kuin tarkemmin, että hei, mä otan nyt tuolta vaan ton, vaan että silleen se on niin kuin aika vaikea vastata tuohon kysymykseen. Joo, ehkä mä sen vaan niin kuin sanoisin, että tosiaan niin kuin kaikella on vaikutus ja että niin kuin jokainen voi sit miettiä niin kuin omassa elämässään sitä. Tai mun mielestä niin kuin just nuoretkin on yleensä, tai monet on tosi niin kuin tiedostavia yleensä ja ne on niin kuin huolissaan ja niin kuin haluaa tehdä asioita. Ja toki sit jokaisella on niin kuin itsellään voi olla rajallisesti vaikka rahaa tai muuten niin kuin resursseja, mutta sitten sellaiset pienetkin asiat voi olla ja ne voi olla eri ihmisille niin kuin eri asiat. On tärkeitä ja merkittäviä, että sen takia on niin kuin vaikea sanoa niin kuin sellaisia, että samat tavallaan säännöt pätisi kaikille, että näin pienennät ympäristövaikutuksia, kun se riippuu niin hirveästi siitä omasta niin kuin toiminnasta, että mitä kenenkin on helppo tehdä tai mikä just kellekin on se tärkein niin kuin sisältö, niin välttämättä just siitä ei tarvitse niin kuin tinkiä, mutta sitten voi olla, että niin kuin sitten tinkii jostakin muusta tavallaan, että jos ajatellaan, että kaikkeen pitäisi vähentää kulutusta niin kuin jollakin tasolla tai tehdä ympäristöystävällisiä valintoja, niin välttämättä ne ei ole kaikille ihmisille niin kuin samoja asioita. Että just esimerkiksi, että jos nyt hirveästi käyttää sitä mediaa, niin ei se nyt välttämättä ole niin kuin, niin kuin kaikista huonoinkaan vaihtoehto. Että ehkä sitten kuitenkin, jos ajattelee, että sitten voisin kuvitella, että niin kuin noin vähän vanhemmat ikäluokat, jotka sitten enemmän kuitenkin käyttää rahaa ja muutenkin niin kuin kuluttaa enemmän, että jos joku nuori nyt sit käyttää sitä YouTubea niin kuin hirveät määrät tai mitä ikinä sisältöä, niin sit ehkä sen on suhteessa sit kuitenkin pienempi vaikutus niin kuin verrattuna siihen, että mitä se perhe muuten kuluttaa. Että ehkä sitten on tärkeämpää puhua niistä niin kuin isoista valinnoista siellä, että missä asutaan, miten liikutaan, mitä syödään, kuinka paljon ostetaan tavaraa ylipäänsä. Että ehkä semmoista niin kuin suhteuttamista tavallaan olisi hyvä käydä.